vai se on? Mennään tuonne. Miksi tuolla on valot? Täällä ei näe mitään. Kohta nousee tuosta alapäätä. Eikö ne, et sä saa valoa käyttää, kun ne pelkästään. Kuuliks sä? Jos tulee joku, pitäis olla sellainen pieni valohiukkanen, jos täällä jotakin. Mitä siellä? Häh? Mikä täällä? Kyllä niin. Mä oon niin päissäni ja mä oon niinku pelota. Ei täälläkään niinku mitään. Oi saatana. Häh? Mikä vittu tuoli? Kuule, en tiedä. Häh? Mitä? Mikä vittu?